ollaan nyt Forssassa Finlaysonin vanhan kutomon painosalissa. Täällä on kovin tyhjääkin jo vielä. Mites täällä on toukokuussa tarkoitus sitten olla kovinkin paljon vilkkaampaa? Täällä eilen saatiin 200 rukkilavaa tänne tuotua ja sanotaan suoraan, että tänne tulee tuhansia kirjoja kustantajien varastosta. Eli tässä lähdetään rakentamaan nyt tämmöistä niin sanotusti kirjalöytö-outlettia. Eli kirjalöytö tarkoittaa sitä, että ihmiset voi tulla tekemään kirjalöytöjä ja me ei olla paljastettu esimerkiksi kirjavalikoimaa etukäteen juuri ollenkaan, ainoastaan se, että niitä tulee olemaan laidasta laitaan, koska ajatus on se, että ihmiset voi tosissaan tulla tekemään löytöjä. Ja outletti taas kertoo sen, että kirjat tulee olemaan suht edullisia, ne tulee olemaan kustantajien varastosta niin sanotusti myymättömiä kirjoja, lukemattomia kirjoja niin sanotusti, että mikä on jostain syystä jäänyt niin sanotusti yleisön, tässä nyt sanoisi yleisön tavoittamattomiin. Niin. Aivan tavoittamattomiin. Ja hintataso tulee olemaan eurosta ylöspäin. Eli hyvinkin edullisesti voi tehdä löytöjä. Tämä tila on tosiaan suuri, eli kirjoja varmasti on pakkokin tulla paljon, jotta saadaan 3000 neliötä täytettyä. Kirjoja tulee paljon, mutta sitten meille tulee tänne muutaman toimittajan tavarapuolta, eli meille tulee taiteilijatarvikkeita ja toimisto- ja paperitarvikkeita jonkun verran laajentamaan sitä sortimenttia, mutta ne on niin sanotusti sokerina ja suolana, eli kirjoja tulee olemaan ilman muuta se pääpaino. Onko kustantajat lähtenyt tähän millä mielellä mukaan? Tämähän on ensimmäistä kertaa Suomessa näin laajassa mittakaavassa järjestettävä juttu. Sanotaan, että kaikki, ketä tähän on lähtenyt nyt mukaan, niin kaikki on todella innolla ja ihan kympillä lasissa mennään. Eli meillä on nyt lähes 40 kustantajaa tällä hetkellä tulossa ja monilta kustantajia tulee sanotaan useampi 100 nimikettä. Eli valikoima tulee olemaan todella laaja. Tässä on vieressä pysähtynyt kello 2 minuuttia vaille 12. Tehdassali on hiljainen ja se on tämmöinen vertauskuvannollinen asia siihen, että tämä hiljaisuus loppuu 2. päivä toukokuuta kello 12. Eli eletään nyt ihan hetkeä ennen sitä. Ja kello 12 toukokuun 2. päivä sali herää eloon ja on täynnä kirjoja. Mutta näiden kirjojen lisäksi tämä on myös hyvin voimakkaasti kulttuuripitoinen toukokuu tässä tilassa. Eli täällä on ilmeisesti tarjolla sitten jos jonkin näköistä kulttuuria. Löytyy laidasta laitaan, eli ajatuksena on ollut, että tämä on toisaalta myyntitapahtuma, mutta tästä toisaalta rakennetaan kulttuuritapahtuma ja me ollaan haastettu seutukunnan kaikki mahdolliset taiteilijat laidasta laitaan lähtemään mukaan tähän talkoisiin. Meillä on täällä 8 metriä kertaa 12 metriä oleva lava, joka on kaikille vapaa ja sinne on tulossa ohjelmaa nytten teatteria, runonlausuntaa, haastatteluja, musiikkia, hyvin laaja skaala koko tätä seutukunnan esittävältä porukalta. Eli sekin on ollut hauska, että porukat on lähtenyt tähän niin sanotusti innolla mukaan myös sitä kautta. Eli tässä just koetaan yhdistää tämä niin sanotusti kaupallisuus ja kulttuuri. Ja samalla myös tavallaan pyritään nostamaan tätä seutukunnan osaamista ja tonne niin sanotusti seutukunnan ulkopuolelle. Eli paikalliset kulttuurituottajat ja harrastajat voivat ottaa yhteyttä halutessaan käyttää tätä lavaa hyödykseen? Edelleenkin joo, että kyllä kalenteri täyttyy koko aika, mutta varmasti löytyy aikoja ja paikkoja, koska kuukausi on kumminkin kyseessä, kun tämä tapahtuma on auki. Ja kirjailijavieraita on käsittääkseni tiedossa sitten myös haastattelujen merkeissä kuukauden aikana. Ja onko avajaisiin saapumassa sitten myöskin
kirjailijoita tai heidän edustajiaan? Avajaisiin on nyt tulossa Kaari Utrio, jonka kanssa on sovittu, että kello 12, kun toivottavasti tehtaan pilli soi, niin leikataan nauha poikki ja tilaisuus lähtee liikkeelle. Hienoa.